No hyvää iltaa. Ajattelin tämmöstä hommaa tässä tosiaan alkaa tekemään, että mikäpä ettei vaikka tekisi joitain tämmösiä niin sanotusti näitä videoblogeja, eli toisin sanoen blogipäiväkirjaa. Toisin sanoen enpä kyllä nyt ole kyllä mitenkään päivä, mutta mistä liian se tulee se sanakaan, mutta mietiskelin tässä, että jotakinhan voisi aina tässä niinku rupaatella samalla, että mikä ettei vaikka voisi tehdä tämmösen jutun. Mä mietin tässä, että mä ite parkkerannut tää auton kevui, mitä näkyy tästä, tämmönen paikka. Ja en tiedä mitä vois tässä niinku sen enempää sanoa. Mä rupesin tänään tekemään tämmöstä unipäiväkirjaa, että mä aina äänitän tavallaan ne unikertomukset ennen kuin mä niin sanotusti herään kunnolla, koska tää on tämmönen mun tämmönen harrastus, että ajelen täällä ympäriinsä ja teen tämmöstä elämää. Mut en mä tiedä oikein, mä voisin katsoa semmosen eräjutun, että kuinka hyvin tää laittaisi tää puoli laittaisi näin. Tähän mennään ihan päin vittua tää homma siis. Ihan päin vittua, sori kielenkäyttö, mutta eihän tää mene nyt. Eihän tää ihan hevon perseestä tämmönen kuva. Mistä nyt parempi? Ei. Jos mä teen näin. Mistä nyt parempi näin? Ei vittu, nyt tää on ehkä jollain tavalla parempi näin. Mut tosiaan ajattelin vaan tehdä tämmöstä tosiaan. Lähdin tuolta kotoa ja pitäis vielä pihvikin syödä, mutta en tiedä mitä varten mulla ei nykyään enää nälkätä. En tiedä minkä takia mulla nykyään että ei oo enää nälkä. Se nälän tunne on jollain tavalla kadonnut, että siis vastikään lähtenyt, että en tiedä yhtään minkä takia. Syttyykö tää? No eipä tietenkin. Mun tuurilla ei koskaan mikään asia syty. Joo. On siitä lusit-unesta haluan puhua, koska se jos jollakin ei oo tietoa mikä lusituuni on, niin se on uni, jolla sä tiedätkö nää tiedostat olevassa unessa. Koska me kaikki tiedetään teknisesti ottaen, että me olemme unessa, mutta mikä siis se mitä mä tarkoitan tuolla niin on siis se, että ilmastointi vittuun vähän, koska tupakan savu tarttuu muuten ja auton arvo laskee, mutta siis se on semmoinen uni periaatteessa, että sä pystyt määrittämään sen unen, minkälainen se on. Nää vähän niinku katot elokuvassa, tavallaan elokuvassa, tiedätkö. Ja sit sä tietyllä tavalla, tiedätkö sä kykenet tavallaan kontrolloimaan sitä unta. Mitä mä oon ite kuullut siitä, niin se on kuulemma ihan helvetin vaikea. Siis kuulemma monet ihmiset kykenee tajuamaan, että ne on unessa, mutta silloin kun monesti sä alat tajuamaan, että sä oot unessa, sä sitten heräät siinä. Eli toisin sanoen sä vähän tajut liikaa, että sä oot unessa. Ja tostahan mä oon paljonkin mietiskellyt, että kuinka vaikea se oikeesti on mun kohdalla, koska siis silleen mutta sitä sitten tässä ollaan ruvettu vähän tekemään semmoista operaatiota, että
että unihommia, mutta ne on aina vähän mitä on ja muutenkin unet on vähän mitä on, että välillä se on semmoista, että sä seisot tossakin vitun kalliolla ja katot alas ja sit kun sä tiput niin sä heräät. Mutta siinä se on just se, että kun se lucid dream on se, että kun teknisesti ottaen jos sä niinku tiput, niin sä niin sanotusti sä tajuat, että se oli unta ja sä vähän niinku teknisesti aloittaa unen uudelleen. Tai niinku mennä. Ja voit myös kuulemma hyppiä niinku unista toiseen. Eli jos sä näet esimerkiksi viime yönä, tai siis että sä näet vaikka viime yönä jonkun unen, missä ajoit autolla vitun lujaa poliiseja karkuun, niin nää voit periaatteessa vähän niin kuin luoda käsittääkseni sen unen vielä niin kuin uudelleen. Ja että sä, vaikka, koska yöllähän sä voit teknisesti niin kuin, mun käsitteeksi 4 unta niin kuin monesti nähdään, eli sä voit myös niin kuin hyppiä toisista unista toiseen, you know, niin kuin. Mut Mut tämmöstä mä pitää vähän toi ikkunakin laittaa auki, ettei nyt oikeesti sitä saatana hajoa tuo auto. Mutta joo, semmoista mä nyt on tässä niinku tosiaan mietiskellyt ja semmoistakin on vähän mietiskellyt tosiaan, että tostahan pitäis no mun autohan nyt on ollut vähän semmonen, että mulla on niinku ollut tosiaan vähän hajalla tuo auto joo, että niinku siinä starttimoottori meni paskaksi ja akku meni ja ne oli tonnin paikka ja siinä tiettekö siinä on semmonen mikä vitun, se oli joku tiiviste, kannen tiiviste on nyt paskana. Eli se tarkoittaa sitä, että periaatteessa mä en voi laittaa lämpimälle auton ollessa tyhjäkäynnillä. Mut sit kun mä ajan, niin sit se niinku lämpö tosiaan niinku niinku taas palanee takaisin sinne normaalitasoille. Mut tämmöstä se on mun elämä ollut, että en mä tiedä alanko mä tätä tekemään, mutta vois sitä silloin tällä tehdä tämmöstä skeidaa. Joo. En usko, että kukaan oikeesti tätä kattoo, mutta jos joku kattoo, niin mä uskon, että ehkä tälle kanavalle tulee joskus jotain muutakin, mutta jos nyt oikeesti haluatte, niin muistakaa tilata ja tykätä, niin nähdäänpä sitten taas jossain vaiheessa. Näkemiin.